Tässä on nyt ollut vähän vaikeaa varmasti monilla muillakin kuin minulla itsenäisyyspäivän jälkeen. On tämmöinen suvantopaikka tässä, eikä oikein tiedä, että mitenkä tästä elämä nyt jatkuu edes koskaan, että näinhän on aina tässä talvipäivän seisauksen tienoilla, että ollaan vähän niin kuin pumpuleissa ja sitten se elämä taas alkaa joskus tammikuulla. Mutta nyt ehkä korostuneesti tänä vuonna ja etenkin meidän kansallismiesten kohdalla niin on saattanut vallata tämmöinen epäusko ehkä ihmisten, että voiko tätä nyt ainakaan sitten tätä kansallismielistä skeenejä mitenkään enää jatkaa. Meillähän oltiin niin epäilyttävän ystävällisiä itsenäisyyspäivänä Helsingissä. Poliisi suojasi näitä molempia marsseja aivan kiitettävällä tavalla ja näytti siltä, että ne nimenomaan puolustivat meitä. He eivät tällä kertaa ollut puolueettomia, vaan selvästi näki, että näytti ne sympatiat olevan meidän puolella ja näitä anarkisteja vastaan. Mutta siis tämä oli suuremmoinen tapahtuma, mutta kuitenkin siis kaikista näistä selkeän puukotuksista huolimatta, mitä tapahtui siinä itsenäisyyspäivän alla. Mä oon siitä tehnyt oman videonkin. Mua kovasti järkytti se, kuka PVL tavallaan jätettiin aivan yksin ja heitteille. Ihan samalla tavalla kuin joku ihminen voidaan jättää kadulle heitteille, joku pahoinpitelyn uhri, että kukaan ei halua auttaa, koska siitä tulee ehkä vain itselle ongelmia. Ja tämä järkytti mua kyllä, että kuinka kansallismielisinä esiintyvät ihmiset aivan vielä potkivat tätä maassa makaavaa PVL, että tuommoiset pitääkin kieltää. Ja tämä on, kuinka ihmiset voi tuntea olonsa turvalliseksi tämmöisessä maassa, missä voidaan tehdä tämmöinen oikeusmurha. Eikö heitä yhtään pelota, että se joku päivä kohdistuu heidän itseensä. Että nythän PVL on syytetty ehkä ja perusteltu tätä kieltoa silläkin, että se on jotenkin demokratia vastainen. Ja no mitäs tämä demokratia nyt sitten tarkalleen on, kun meillä on niin monenlaisia demokraattisia valtioita. Esimerkiksi Pohjois-Korea on demokraattinen, Pol Potin Kambodža oli demokraattinen, DDR oli demokraattinen, Neuvostoliitto oli demokraattinen, Amerikan Yhdysvallat, täysin korruptoitunut yhteiskunta, on demokraattinen. Ja PVL:n rikos on nyt se, että se nousee tällaista, tai tällaista, kun demokratiaa sitten tarkoitetaan, mitä ei saisi vastustaa. Ja näinhän voi olla, koska tässä oli poliisihallituksen asianajajana tämmöinen Demla-juristi, ja siis demokraattisten lakimiesten yhdistyksen jäsen, ja onko hän joskus ollut jopa puheenjohtaja, ja tämä Demlan oikeuskäsitykset hän juontaa sieltä Nürnbergin oikeudenkäynnistä, ja se on siis tämmöistä neuvostojuridiikkaa lähinnä, ja kun nyt PVL sitten tuomitaanko se nyt siitä, että se vastustaa tällaista demokratiaa. Nythän on olemassa toisenlainenkin demokratiakäsitys, niin sanottu länsimainen. Ja mulla on se käsitys, että siinä nyt se perustuu tämmöiseen suhteelliseen sananvapauteen. Ja hyvin tärkeä käsite on opposition käsite, että pitää saada olla oppositio, pitää saada olla eri mieltä kuin vallassa olijat. Mutta nythän vaikuttaa siltä, että PVL haluttiin
nimenomaan oppositiona kieltää, kun PVL arvostelee hallitusta tai tätä hallituksen niin sanottua arvopohjaa, se syyllistyy vihapuheeseen. Siis tämä vihapuhe, se tarkoittaa nyt sitä, että kielletään oppositio, ja tämä on aika epädemokraattista. Ja kolmas tämmöinen, mikä luonnehtii käsittääkseni tätä länsimaista demokratiaa, on tämä vallan kolmijako oppi, onko se Montesquieuilta peräisin tai hänen nimiinsä pistetty, että tämä kanne itsessään minusta jo rikkoi juuri tätä vallan kolmijako-oppia vastaan, että tämä oli hyvin epädemokraattinen prosessi, tämä PVL:n kielto tässä länsimaisessa merkityksessä. Ja kuitenkin siinä nimenomaan pidettiin perusteena sitä, että PVL olisi se, joka on demokratian vastainen. Että tämä oli nyt ihan tämmöinen näytösoikeudenkäynti. Ja kuinka ihmiset voi nukkua yönsä rauhassa tämän jälkeen? Tämä, nyt nähtiin se, että minkälaisessa... Minkälainen oikeuslaitos meillä on? Mä tunnen suurta turvattomuutta. Ja mähän en ole PVL:n jäsen, mutta mä oon antanut nyt erityisesti tukea PVL:lle sen takia, että PVL on nyt sitten tässä tulilinjalla ja myöhemmin sinne joutuu ehkä sitten muut järjestöt. Ne, jotka nyt sit vaan olivat antamassa lisää vauhtia, että menkyy vaan tämmöinen PVL, ei meillä ole mitään tekemistä tuommoisten natsien kanssa. Ja tämä oli todella halpamaista, en voi ymmärtää. Ja mitä tämä tarkoittaa ja merkitsee tälle kansallismieliselle skenelle. Mutta tämä oli niin suurenmoinen tämä 6.12. Helsingissä, että vähäksi aikaa unohtui tämäkin. Nämäkin selkään puukotuksetkin, ja mä olin täysillä mukana siinä tunnelmassa ja jaksoin marssia. Vaikka en ollut nukkunut edellisenä yönä silmällistäkään, niin mua ei yhtään väsyttänyt, että mä saan jotenkin voimaa siitä yhteishengestä. Mutta tosiaan sitten jälkeenpäin hiipi tämmöinen epäilys, että se oli ehkä tämmöinen tämä poliisien ystävällisyys ikään kuin. Siinä olisi täytetty kuolemaan tuomitun viimeinen toive, että nyt sitten tämä tullaan tukahduttamaan tämä liike ihan raalla voimalla ja vallanpitäjät eivät kursaile tässä varmasti, että heidän asemansahan on hyvin heikko sitten, jos tämä kansallismielisyys voittaa. Ja he ovat valmiit varmaan aika äärimmäisiin, turvautumaan aika äärimmäisiin keinoihin, jotta se kansallismielisyys ei nousisi. No. Mä nyt olin yhdessä tämmöisessä keskustelutilaisuudessa, jossa sitten etsittiin jotakin ratkaisua, että kuka tästä voisi päästä eteenpäin. Ja nythän usein tämmöinen ratkaisu on joku puolueen perustaminen. Ja tähän on mennyt vähitellen usko, kun näitä on ollut niin paljon näitä tämmöisiä autotallipuolueita, joista ei ole mitään tullut, ja sitten yritelmiä, jotka ei ole koskaan päässyt edes puolueeksi asti, että mitä tässä nyt voisi sitten auttaa, jos taas tulisi yksi tämmöinen. Sille pitäisi antaa joku tämmöinen, siinä pitäisi olla joku, mä oon puhunut viivusta ja kiintopisteestä, että pitäisi olla joku yksi asia, josta oltaisiin hirveästi yhtä mieltä ja joka on tämmöinen, mistä ei tingitä. Ja mikä voisi yhdistää suomalaisia pakanoita, kristittyjä ja
ehkä muitakin siis. Ja mä oon ajatellut nyt tätä pedofiliaa, että kun hallituksella on tämä oma arvopohjansa, joka on jotenkin, ei ota mitenkään jyrkkää kantaa pedofiliaan ja ymmärtää sitä jopa, niin olisi sitten tämmöinen täysin niin kuin sen kanssa, siis ei mitään kompromissia voi olla tällaisen ajattelun kanssa, että tuomitaan ehdottomasti pedofilia. No tätä pedofiliaahan puolustellaan sillä usein, että onhan nyt Suomessakin varmaan aina ennen, heti kun on tultu sukukypsiksi, niin on alkanut lisääntyminen ja ei se sen kummempi asia ole. No minä en tiedä, miten on ollut joskus pakanallisina aikoina, mutta ainakin sitten kristillisellä kaudella niin on nähty, että seksuaalisuus on jollakin tavalla synnillistä aina. Nythän joku kristillisdemokraattisen puolueen poliitikko on sanonutkin, että seksuaalisuus on aina perversiä. Mutta kuitenkin se on semmoinen, tai sitä pitää jollakin tavalla hallita, muuten se voi olla tämmöinen tuhoava voima, jos ei sitä jollakin tavalla kontrolloida sitä seksuaalisuutta. Miehet pyrkivät kontrolloimaan naisten seksuaalisuutta ja miehet kontrolloivat myös toisten miesten seksuaalisuutta, että tämmöinen, joka lentää kukasta kukkaan, tämmöinen mies, niin ne pistetään miesten toimesta kuriin varmasti. Että ei se ole sen kummempaa vapautta sitten miehille kuin naisillekaan. Ja luulisin, että se on nimenomaan turvaa naisen asemaa, mutta tämä nyt sitten on aika laaja aihealue, että mä en mene siihen pitemmälle, mutta kuitenkin niin tämä on hankala kysymys, jos me aletaan puhua nyt sitten sitä, että mikä sitä pedofiliaa on, että kun sitä kuitenkin tapahtuu meilläkin, että hyvin nuorena aloitetaan ja mikä on se ikäraja, että kuinka paljon vanhempi pitää olla sen toisen osapuolen, että se olisi sitten lapseen sekaantumista. Nämä ovat hankalia kysymyksiä, mutta nämä voidaan kiertää sillä tosiaankin, että katsotaan, että kaikki seksuaalisuus on jollakin tavalla se ei ole se korkein ideaali tavallaan ja korkein kutsumus ihmiselle, vaan tätähän eivät islaminuskoset ehkä eikä juutalaiset ymmärrä, koska nämä uskonnot ovat materialistisia ja ne eivät tunnusta tämmöistä tuonpuoleisuutta käsittääkseni muuta kuin sitten jonain tämmöisenä ihan irvokkaana paratiisikuvitelmana, missä elämä jatkuu ikään kuin lihallisena sielläkin sitten vaan idea ihanteellisissa olosuhteissa. Mutta kristinuskolle on ominaista tämä dualismi, että on liha ja henki. Ja mä oon kiitollinen siitä, että mä oon syntynyt tämmöiseen kristilliseen kulttuuriin, missä tunnustetaan myös askeesi. Tämmöinen kilvoittelu. Mä nuorena havittelin kyllä naista, mutta en koskaan saanut. Mulla oli tämmöisiä, mä olin romanttisesti rakastunut, mutta sitten mulla meni sisu kaulaan, kun mä näin tämän, että ei olekaan niin, että jos vaan kovasti rakastaa, niin sitten voi tapahtua ihme, että mies saa erektion ja pystyy jopa yhtymään naiseen ja siittämään tälle lapsen. Vaan mä jouduin aika läheltäkin todistamaan tämmöistä oikosulunomaista kanssakäymistä, että ei ollut kyse rakkaudesta, vaan
joku tällainen, jossakin, en ollut kärpäisenä katossa, mutta kaikesta päättäen, esimerkiksi sanotaan, että jossakin junan vessassa onnistuu, ainakin joltakin etelämieheltä. Ja mä luovutin sitten tavallaan, että vaikka mä kovasti kaipasin elämäntoveria, niin nyt se on sitten, mä oon jo 63, että nyt on helpottanut aika lailla. Ja mä oikein nautin tästä kilvoittelusta. Et mun avioliitto oli, jos sellaista oli, niin se jäi hyvin lyhyeksi. Siis se oli tämmönen mikä lopullisesti vieraannutti minut kaikista tämmöisistä kisailuista ja naissukupuolesta, kun tällainen tuntematon nainen pahoinpiteli minut, että mä sain siinä ihan kylläkseni. Siis ei ollut mistään seksiaktista eikä sen yrittämisestä, se ainakaan minun puoleltani kyse, vaan se oli tämmöinen, voisi sanoa raiskaus tai, ja sitten myös pahoinpitely, joka vammautti minut ilmeisesti loppuiäkseni. Mä olen tyytyväinen, jos mä vaan saisin elää terveenä, ja naisten kanssa on pidettävä varansa, että mä haluaisin elää tämmöisessä seksuaalisessa tyhjiössä jossakin, vaikka ei mielellään luostarissa, mutta jos olisi ainoa mahdollisuus, niin tietenkin mieluiten omassa kodissaan. Luostarissa on se paha vika, että sinne usein hakeutuu kuitenkin sitten esimerkiksi homoseksuaalit. Ja se homoseksuaalisuus on siinä mielessä hirveä kirous, että jos sitä ei olisi, niin silloinhan tämä olisi helppo ratkaista tämä sukupuolikysymys, että jos ei halua seksiä, niin pysyy vaan oman sukupuolensa parissa. Mutta se ei tosiaan nyt onnistu, koska on homoutta. No, tästä tuli taas melkoinen rönsy, mutta kun tämä nyt ärsyttää, kun mähän on niin täällä keskusteluryhmässä tai siellä tilaisuudessa, missä mä olin, joku heitti sitten tosiaan, että kun ei tämmöinen uuden puolueen perustaminen, että jos meillä nyt on taas joku muutos tai joku, niin ei kukaan jaksa innostua, että siinä pitää olla joku tämmöinen, että sen pitäisi olla oikeastaan uusi uskonto. Ja pitäisi, no mä itse en ehkä pidä tarpeellisena aivan uuden uskonnon perustamista, mutta voisi puhdistaa kristinuskoa. Sitä on ennenkin yritetty, että se puhdistettaisiin näistä seemiläisistä vaikutteista. Ja todellakin se on ihan katteetonta ja kutsua meidän kulttuuria juutalaiskristilliseksi. Että totta kai jossakin vanhassa testamentissa voi olla kaikenlaista elämän viisautta ja niin kuin konfutselaisuudessa, mutta ei me kuitenkaan puhuta konfutselaiskristillisestä kulttuurista, ja eikä meidän oikeusjärjestys, perustuuko se nyt sitten johonkin 10 käskyyn vai perustuuko se roomalaiseen oikeuteen. Ei, tässä voidaan kokonaan ohittaa tämä onneton vaihe, että jollakin tavalla juutalaiset hyppäsivät kyytiin sitten ja soluttivat ehkä kirkon ja toivat sinne sitä omaa oppia. Siis tämähän on myös, mikä erottaa kristinuskon näistä pakanauskonnoista, on tämä uhraamisen ajatus, että annettiin eläin- tai ihmisuhreja. Ja nyt tämä on sitten tuotu, tämä uhriajatus, myös kristinuskoon tämän kolminaisuusopin kautta, että se on hiukan komplisoidumpi tilanne, että siinä ei ihminen uhraa toista ihmistä, vaan Jumala uhraa itsensä oman poikansa hahmossa ja tällä tavalla lunastaa, samalla tavalla kuin näillä eläin- ja ihmisuhreilla pakanakansat lunastivat jotakin, saivat sitten jotakin
anteeksi tai jotakin palkintoja Jumalilta. Mutta tämä on juuri sitä juutalaisuuden ja kristinuskon ovelaa sotkemista, samoin kuin tämä ruumiin ylösnouseminen, että tuodaan, nähdään, että tämä ikuinen elämä on jotenkin tämmöistä sekin lihallista elämää. Että kristitty ei halua uhrata ketään muuta kuin itseensä, siis hän itse lunastaa itseensä. Tämä on radikaali irtiotto tästä näistä uhriuskonnoista. Mutta tämä nyt ärsyttää monia, tämä kristillisyys ja toisaalta se, että mähän perustin tämän ryhmän tai tykkäyssivuston Facebookiin, jonka nimi oli Suomen kristilliset, kristityt natsit ja se tuhottiin se sivu ja mulla on sellainen epäilys, että ne ei ollut mitään piffiläisiä, jotka teki ilmiantoja, vaan omat koirat puri, että mua pilkattiin tuolla tästä kristillisestä natsismista ja se tuntui hyvin pahalta kyllä, että tämä häiritsee tietenkin esimerkiksi PVL-jäseniä, että heitä kutsuttaisiin natseiksi, enkä minä kutsukaan. He haluavat, että heitä kutsutaan kansallissosialisteiksi, mutta minua saa kyllä kutsua natsiksi. Ja tosiaan tämä kristillisyys, niin ei se eroa oleellisesti suomalaista pakanuudesta tai antiikin pakanuudesta, että siellä on kuitenkin se sama henki, arjalainen henki, sama rotu, joka on luonut itselleen tietynlaisen kulttuurin ja tietynlaiset uskonnot, ja ei niiden välillä ole mitään tämmöistä sovittamatonta ristiriitaa, niin kuin kristinusko ja juutalaisuuden, tämmöisen vierasrotuisen juutalaisuuden välillä. Siellä tilaisuudessa, missä mä olin, oli yksi tämmöinen pakana ja hän ilmoitti sen, että hän on valmis yhteistyöhön kristittyjen kanssa. Ja no mähän ojensin heti käteni, että mä oon valmis. Ja että me voitaisiin kieltää tämä vaikea kysymys tästä pedofilian ikärajoista ja kuitenkin korostaa sitä, että ihanne on tavallaan se, että sitä aina lykätään ja lykätään. Että voisi ajatella, että ihmisen henkinen kasvu pysähtyy silloin, kun hän aloittaa säännöllisen sukupuolielämän. No se, että jotkut kuitenkin joskus aloittaa vielä kohtuullisen nuorina, niin se tietenkin takaa sen, että suku jatkuu. Ja siitä voi olla sitten kahta mieltä, että olisiko parempi, että suku sammuisi ja että ihmiskunta vaan liukenisi jumaluuteen, että ei olisi enää tätä lihallista elämää, mutta kuitenkin jos se nyt sitä jatkuu, niin että se tapahtuisi tiettyjen sääntöjen puitteissa ja jotenkin siveästi, siis se on myös poikamiehen etu, että ei ole tämmöisiä raivottaria sitten, jotka käyvät pahoinpitelemässä, niin kuin minut pahoinpideltiin, että mä oon ajatellut esimerkiksi tästä, kun mä oon jäänyt vaille naista, että onko se sittenkin siunaus ja pitäisikö siitä olla pikemminkin kiitollinen, koska avioliitto aina, vaikka se aloitettaisiin kuinka puhtaalta pöydältä ja perustuisi rakkauteen, niin se on kuitenkin, jos ei helvetti, niin ainakin kiiras tuli. Mä olisin muuten ihan tyytyväinen, jos mulla olisi toi selkä vielä kunnossa ja nauttisin tästä loppuajasta. Mitäs tässä nyt vielä olisi? Niin tämä on nyt se mun varsinainen idea tällä videolla, että me löydettäisiin tämä vipu ja kiintopiste, millä me kammettaisiin tämä nykyinen hallitus ja sen arvopohja sivuun, että meillä olisi yhteinen joku tämmöinen vakaumus, tämmöinen, sanokaa me nyt pedofilian vastainen vakaumus, vaikka sitä pedofiliaa on vaikea tosiaan näillä ikärajoilla määritellä. Joo,
Onkohan tässä, mä oon tähän kirjoitellut jotakin. Niin sellainen tuli kanssa mieleen, että mitä tässä nyt voisi tehdä. Ihmiset on ahdistuneita ja ovat yksin kotonaan, ehkä hautovat näitä asioita. Ja, että jos on oikein paha olla, niin mitä voisi tehdä. Ja mulle tuli mieleen nyt tämä Argentiinan. Siellähän oli sotilasjuntta, joka sitten näitä toisinajattelijoita kaappasi ja hukutti jonnekin. Omaiset ei heistä sitten kuulleet sen jälkeen. Ja nyt sitten nämä näiden sotilasjuntan uhrien äidit siellä kokoontuillakin torilla, tai aikoinaan kokoontuivat, ja se oli semmoinen hiljainen mielenosoitus näitä rikoksia vastaan, että pitäisi saada jotenkin tutkintaa, ja niin kuin siellä on sitten kai tutkittukin myöhemmin, niin olisiko Suomessa olla joku samanlainen, että kaikki ihmiset, jotka ovat menettäneet omaisia, esimerkiksi tässä matuvyöryn alle jääneitä omaisia, niin jääneet kaipaamaan, niin ne voisi sitten tuskaansa saada jotakin lievitystä sillä tavalla, että ne hakeutuisivat jonkun kohtalotovereitensa joukkoon, ja tämä porukkahan voisi pikkuhiljaa kasvaa ja kasvaa, ja tietenkin joku, kaikkien ei ole tarvinnut menettää omaisia, on voinut menettää esimerkiksi työpaikan ja muuten, niin syntyisi semmoinen spontaani hiljainen mielenosoitus, jossa kukaan ei pitäisi puheita, ja tämmöinenhän olisi voinut syntyä sinne Rautatien torille, ja musta se on onnetonta, että siis tämä Maidan, niin sehän karkotti ihmisiä sieltä, että ihmiset ei uskaltaneet tulla sinne, kun joku halusi ikään kuin monopolisoida tämän itselleen ja oman itsensä suuremmaksi kunniaksi sitten vaan järjestää tämmöisen pienen uskollisten joukon sinne, jotka palvoivat häntä, ja hän pääsi pitämään puheita, ja hän on jonkinlainen tulppa sille, että ihmiset olisi mielelläänkin tullut sinne. Ja siinä olisi ollut semmoinen luonteva tapa aloittaa se, kun oli tämä matuleiri, että me ei tykätä tästä. Mutta se liikaa henkilöityi tämä skene muutenkin. Tässä on liikaa näitä, jotka sillä narsismillaan sitten ikään kuin vievät valtavasti tilaa ja tukahduttavat tämmöisen kaiken muun ja todella spontaanin toiminnan. Mutta tämä nyt on ihan vaan tämmöinen, että aika epätoivoinen tilanne tietenkin, mutta voi olla niin, että nythän nuoret täällä Tampereella aina seisoskeli tuolla Raatsan nurkalla jossakin, raatihuoneen nurkalla, ja se oli myös semmoinen spontaani, että kai nuoretkin on ahdistuneita ja ne saivat jotakin lohtua siitä sitten, kun ne oli siellä toisten kohtalotovereittensa onnettomien nuorten kanssa, niin nyt voisi aikuiset ihmisetkin alkaa tällä tavalla ottaa haltuun kaupunkitilaa. Olisiko tämä yksi mahdollisuus sitten saada vallanpitäjät toisiin ajatuksiin? Se on kyllä vaikeata, että niin kuin sanoin, että he ovat valmiit hyvinkin järeisiin konsteihin, että tämmöinenkin tultaisi hajottamaan sitten, jos ei muuten, niin kone tuli aseella. No, olisiko tuossa vähäksi aikaa?